Kuuluuko ananas pizzaa? Mun mielestä tämä kysymys on semmoinen ihan validi, koska joku sanoi, että mielipideasioista ei voi kiistellä. No siis, hei, mielipideasiat on ainoat, mistä voi kiistellä. Tieteellisistä faktoista ei voi kiistellä, koska niihin on vain yksi vastaus. Tässä nämä vastausvaihtoehdot. Tuo ei missään nimessä ole niin absoluuttinen vastaus. Sun pitää olla ihan 100 varma, että et ikinä minkäänlaisessa pizzassa halua yhtään maistaa ananasta. Niin sit sä voit vastata, ei missään nimessä. Ja se on täysin fine, jos oot sitä mieltä. Tässä en tuomitse. Mutta sitten tämä toinen vaihtoehto, tottahan toki on oikea vastaus, koska on pizzoja, joissa ananas on tosi hyvää. Esimerkiksi kanapizzat. Joskus tekee mieli saada vähän semmoista raikkautta siihen pizzaan, niin ananas siihen ja ai että.